Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle juoksuradalta 6 Paladin Sisu 7 Club Nude Star ja nämä rintarinnan ensimmäiseen kaarteeseen. Laukko numero 11 Campino de Gato. Näin suosikkia viedään ulkoradolle ja se jää paljon muista. 7 Club Nude Star hakee kärkipaikan, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa 6 Paladin Sisusen kantaan. 3 Ladies True King kolmantena. Sen tuntumasta nostaa toiselle 5 Jurrans Morrison, jonka taakse toisen ulos 8 Red Guy User. 4 Amelie Frost sisarataan neljäntänä, sitten vajat 20 rakoa. Tulevat 10 Fakir Victory ja 9 Jody Macho. Avauspuolikas aikaan 18,02 ja puoli kerrostaa matkaa maaliin neljännessä Toto 65 kohteessa. Jody Macho on tuntumassa puolestaan 13 Harmis Frido, sen takana 12 Odd Fellow ja näitä tavoittaa ravirytmisen löytynyt 11 Gambino de Gato. Kartan hetkisen kuuluttua takakaarteesta etusuoralle ja kärissä jatkaa 7 Club Nude Star. Se pitää maltillista tempoa yllä. 6 Paladin Sisu seuraa johtavaa. 5 Rance Morrison vetää toista rataa takanaan 8 Red Guy User ja 1000 metriä mennään aikaan 19.5. Kahta yhtä toinen puolikas, 2 kerrosta matkaa maaliin. Kolmas sisällä on 3 Lady Struging, 4 sisällä 4 Amelie Frost, 3 ulkona 10 Fakir Victory, 4 ulkona 9 Jody Macho, 5 ulkona 12 Odd Fellow, sisärataa juoksee seuraavana 13 Harmis Frida, tämän kannolla 11 Campino de Gato. 1800 metriä on tallikaarteesta matkaa maaliin ja parionossa on tilanne muuttumaton. 7 Club Nude Star jatkaa kärjessä, takanaan 6 Paladin Sisu. 5 Rance Morrison vetää toista rataa, takanaan 8 Red Guy User, 3 sisällä 3 Ladies True King. 10 Fakir Victory kolmannessa ulkona, 4 sisällä 4 Amelie Frost ja 4 ulkona 9 Jody Macho. 5 sisärataa 13 Harmis Frido, 6 11 Campino de Gato ja toista rataa viimeisenä 12 Odd Fellow. 1400 metriä on takakarteesta matkaa maaliin ja edelleen parionnossa tilanne muuttumaton. Kirja ei ole aloitettu, 7 Glad Munur Star johtaa. 5 Rance Morrison on nyt johtavan rinnalla, 6 Paladin Sisu seuraa johtava, 8 Red Guy User toisessa ulkona. 10 Faktiri Victory kolmas ulkona, 9 Jody Macho neljäs ulkona, 12 Odd Fellow viides ulkona ja sen kantaan kääntää 11 Campino de Gato viimeiseen ulos. 18.5 on toinen tonni. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Sisärataa kolmantena 3 Lady Struking, neljäntenä Amelie Frost ja viidentenä 13 Harmis Frido. Ja nyt kolmas rata maistuu numerolla 8 Red Guy User. Saa peränsä numeron 10 Fakir Victory, 9 Jody Macho ja 11 Campino de Gato. 800 metriä tallikartesta matkaa maaliin ja vauhti kärjessäkin kiihtyy. Kärjessä jatkaa 7 Club Nude Star rinnallaan 5 Rance Morrison. Näiden tuntumassa 3.8 Red Guy User. Sitä seuraa 10 Fakir Victory tämän kannolla 9 Jody Macho ja porukka hänillä 3.11 Campino de Gato. Laukka numerolla 9 Jody Macho. Viides puolikas mennään aikaan 15.5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 7 Club Nude Stars olisi yllättäjä Toto 65 peliin. Johtaa vielä suurempi yllättäjä, suuri yllättäjä 5 Rance Morrison tulee tuntumassa. 6 Paladin Sisu ei pysy kärkihevosen tahdissa ja ulkoa tykittää 10 Fakir Victory, joka on kakkossuosikki, mutta sillä on matkaa numeroon 7 Club Nude Star, joka tekee pientä karkumatka. 9 Jody Macho kirii hyvin, kun kaadutaan loppusuoralle. Kärjessä on 7 Club Nude Star, johtaa 10 metrillä numeroa 5 Rance Morrison ja tuo etumatka vain lisääntyy, kun loppusuoraa tullaan. Ja Perttunen on päivän nimi. 3.1 tulossa, se tulee numerolla 7 Club Nude Star. 2. kirii 10 Fakir Victory, 9 Jody Macho. 3.1 on 7 Club Nude Star. Seitsemännessä lähdössä viimeinen puolikas aika on 14.5, sistafemrometer 14.5. Ja nyt on 5 minuuttia 8. lähdön esittelyyn, defileering on 5 minuuttia. Ja 7. lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 7
Club North Star, Tapio Perttunen, kilometri aika 17.4. Tapio Perttusella on hieno päivä ja tietysti siihen näitä hyviä hevosiakin tarvitaan. Miten teillä on ensinnäkin Voltin kiemurat ja tuo kelapaikan hakeminen, kerro siitä? No kyllä se joo, että oli hyvä juoksuratalehtopaikka ja hyvin päästiin matkaan. Ja sitten vielä Jukka otti ensin keulat ja sitten sain keulat tässä ensimmäisessä kurissa. Tietenkin päätinkin sen, että jos pääsen keulaan, niin kyllä me yritetään tasaisesti ajaa siitä. Sen jälkeen, niin kuinka tyytyväinen olit tuohon vauhdinjakoon? Saiko siinä tehdä ihan omaa juoksua ja mennä mitä vauhtia halusi ajella? No joo, kyllä tietenkin, että jo kuuntelin vähän väliaikojakin siinä, että aivan rauhassa meni, että tästä ei välttämättä sillä lailla tiedä, että on aika lunki menemään sitä kuitenkin tuossa keulassa, että sitä ei välttämättä tiedä, kuinka paljon sieltä vielä löytyy, mutta hyvin sieltä löytyy, että mä tuon laput vein viimeisessä kurvissa, mutta korvat jäi vielä kiinni. Siis sehän oli aivan ylivoimainen. No kyllä, se oli sitten aivan ylivoimainen. Kyllä se lähti hienosti tuossa viimeisessä kurvissa vielä painamaan eteenpäin. Että onneksi oli hevonen semmoinen, mitä oli viime reineissä, eikä ollutkaan mitään sitä rokotushaittaa onneksi siinä. Että kyllä hyvin jakso mennä. Lämpimät onnittelut jälleen. Kiitos. Ja näin voittajakin hän saapuu. Seitsemännen lähdön, Toto 65 pelinen neljännen kohteen, Toto 4 toisen ja Troikka lähdön ja Vantanergian voimaliigan sankaritar 7 Glabnut Star ohjeksissaan Tapio Perttunen. Reijo Suomalainen valmentaa, Hilkka Suomalainen Inarista omistaa ja on kasvattanut tämän 7-vuotiaan tamman. Voitto irtoaa tuloksella 17.4. Oikein lämpimät onnittelut. Tapio Perttuselle jo tästä tänään toinen Toto 65 voittoisille, Toto 65 tupla sekä Vermon voittoissa hattutemppu täyteen kolmannella voitolla. Tulehdys kuuluu 7 Club New Star, 10 Fakir Victory, 9 Joe DiMaggio, Shu Tiu Niu, Onyx Field Denny Moore. Ja Club New Staria hoitaa Janita Luttunen. Voittaja onnittelemassa Suomen Hippoksen IT-osaston väkeä ja heippajärjestelmän kehittäjiä. Ja sitten lähtee vielä kunnia kierrokselle illan Vermon nimiset Tapio Perttunen kerää Club North Starin. Samalla kun on 2 minuuttia 8. lähdön esittelyyn, defileering on 2 minuuttia. Ja esittelyyn on aikaa 1 minuutti, defileering on 1 minuut. Esittelyyn siis 1 minuutti, defileering on 1 minuut. 8 lähdön ideahevonen on 8 Jack Vader. Se on jäänyt pelissä.